Tervetuloa vastaanotolleni. Olet tervetullut erittäin lämpimästi. Kyllä. Istukaa alas. Hyvä. Otitte yhteyttä koskien erästä ongelmaa. Niin kuin aina ihmiset ottavat minun yhteyttä, kun he haluavat jotain. Yleisin varmaan on, että ihmiset soittavat minulle kadonneiden esineiden takia ja sitten kerron heille, missä se on se esine. Aivan intuitiivisesti se tulee minulle sitten, Niin, näin ovat monet esineet löytyneet sitten. Kellot ja kännykät. Niin. Se todellakin tee myös tällaista henkiparantamista sitten ja sillä tavalla. Niin. Mikäs teidän ongelmanne olikaan? Niin, kuten tiesin, se on se unettomuus. Se on melkein aina. Niin, ei tarvitse edes selvänäkijä olla, että se on usein se. Mutta unettomuus johtuu usein eri asioista. Miten niin on? Itse oppinut. No, joku varmaan sanoisi niinkin, mutta minä koen, että olen saanut opetuksen ja initiaationi suoraan henkimaailmasta. Kyllä. No, itse voitte sen pian todeta. Niin. Itsehän sen pian näette. En ketään pakota tänne tulemaan. Aivan itse ihmiset tulevat. Siitä rataa. No niin. Istukaa alas, niin minä otan selvää, mistä se unettomuus voisi johtua. Istukaa aivan rauhassa. Saanko koskettaa hieman otsaa, ne vain kosketaan. Ei se kummempaa. Hyvä. Kiitos. Se menee vain hetkinen. Sikää silmät kiinni, kiitos. Niin. Joo, tämä on varsin tavallista, mutta tämä on ehkä hieman epätavallisempaa, että oliko oikeassa, että teitä vaivaat myös painajaiset, epämiellyttävät tuntemukset aina silloin tällöin. Aivan. No. Ehkä ei ole kaikkein miellyttävintä kuulla, mutta se johtuu eräänlaisista henkiolennoista. Jotkut sanoo niitä riivaajiksi jopa. Mutta se ei ole niin kamalaa kuin mitä se kuulostaa. Koska niistä on mahdollista päästä eroon. Niin, ne tulevat joskus jonkun makuuhuoneeseen ja pesiytyvät sinne. Sitten niistä on hyvin vaikea päästä eroon. No onhan se niin, jos lääkäri menee, niin ei siellä suinkaan aina se ensimmäinen keino toimi. Mutta ei minäkään nyt mikään ihmeiden tekijä ole sikäli kuin ihmettä pidetään mahdottomana asiana, miten se nyt sitten määrittelee. Mutta niin. Kyllä, kaikki on hyvä kokeilla. Melatoninit on kyllä, kaikki. Joo. Kyllä. Olette aivan oikeassa paikassa. Voitte vain rentoutua. Tästä ei tule mitään, jos kyselet jatkuvasti. Ei se mitään, olen tottunut siihen. Se on aivan normaalia inhimillistä toimintaa. Onpas tämä pölyinen olisi. Kyllä. Nyt minä laitan suitsukkeen päälle. Oho, ei se mennytkään vielä. Aivan oikein. Salviahan se on. Se on se. Yleensä saa hyvät henget paikalle ja pahat henget loitolle. Sitähän tässä yritetään koko ajan.
Hengittäkää syvään, olkaa hyvä. Melkein yleensä valitukset, joita tulee, niin on tullut siitä, että asiakas ei ole pystynyt rentoutumaan tarpeeksi ja virittäytymään oikeaan tunnelmaan. Hengittäkää vielä syvään kanssani. Noin, hyvä tulee. Hienoa. Nyt voitte vain olla ja antaa minun tehdä muutamia toimenpiteitä. Ne ovat aivan hyviä ja toimivia kyllä. Odota vain, tämä karkoittaa. Tämä karkoittaa niin. Kyllä. Mainiota. Kaikki sujuu aivan hienosti. Hyvä. Olen kutsunut samalla henkiä. Olen kutsunut pohjoisen, lännen, idän, etelän tänne meidän luoksemme. Minä tunnen, kaikki ovat täällä. Voimme aloittaa. Tunnetko sinäkin sen? Tunnetko läsnäolon ja voiman? Tunnetko voimien läsnäolon? Ei se mitään. Eivät monet sitä tunne. Maallistuneet ihmiset eivät yleensä ole kovin herkkiä tällaisen. Se ei haittaa. Riittää, että minä teen työtä. Nyt olemme täysin valmiita. Sinun ei tarvitse enää tehdä mitään kuin olla hoidettavana. Mitä vähemmän mietit mielessäsi, sen parempi. Mutta sekään ei haittaa, vaikka niitä ajatuksia on. Ei ole tarpeen tyhjentää mieltä kokonaan. Joskaan turhat ajatukset eivät myöskään auta sinua. Hienosti menee. Hyvä. Jätä kaikki turhat huolet ja murheet pois. Tästä ei ole koskaan ollut haittaa kenellekään. Pikemminkin hyötyä.
kohti menee. Pidä vain silmät suljettuina. Oikein hyvä. Anna hyvien henkien karkottaa sinua vaivanneet painajaiset. Tulet huomaamaan, että seuraavat yöt unesi on syvää ja virkistävää. Unet, joita näet, ovat miellyttäviä ja turvallisen tuntuisia. Et tule enää kärsimään painajaisista. Seuraavaksi tunnet hieman nestettä kasvoillesi. Se ei ole vaarallista, se on vain osa tätä parannusta. Kyllä se on hyvin tarpeellista. Voit kysymykset esittää jälkeenpäin, jos haluat. Mainiota. Tunnen, että tämä sujuu erinomaisesti. Minä tunnen sen. Henget ovat läsnä. Pian olet vapaa sinua vaivaavista, ikävistä olennoista ja ajatuksista, jotka aiheuttavat huolta ja murhetta aivan turhan päiväisistä asioista. Kyllä. Pian olet vapaa kaikesta sinua kuormittaneesta. Eikö sinun tarvitse enää käyttää aikaa nukahtamiseen? Hyvä. Kaikki vesi on käytetty sinuun. Nyt ei ole niin väliä, pidätkö silmät avoinna vai suljettuina. Nyt teen varsinaisen tärkeimmän asian, eli poistan niitä sinua vaivaavia osasia sieltä. Noin. Tuossa on yksi. Tuossa menee yksi. Tuossa menee yksi. Kyllä minä pystyn nämä sulattamaan. Älä siitä huole. Paljon. On paljon. Se oli tiukas. Tuossa. Näitkö nyt? Olosi helpottuu joka kerta. Olosi kevenee aina vain enemmän. Mitä enemmän poimin näitä pahojen henkien aiheuttamia stressitekijöitä. Kyllä riittää. Vaatii vähän kovempaa käsittelyä. Ei enää montaa. Kaikki on sujunut erittäin hyvin tähänkin saakka. Mainiota.
matsissaimassa. Nyt tämä on viimeinen. Näin. Tunnetko muutoksen? Nyt no ei se mitään. Se auttaa silti, vaikka et huomaisi heti mitään. Viimeistään huomaat, miten hyvin olet nukkunut ensi yönä. Nyt käsittely alkaa lähestyä loppuaan. Ja toivon, että olet myöhemminkin yhteydessä minuun ja kerrot, kuinka sitten on käynyt. Miten menee. Onko unen laatu parantunut siitä ja onko ollut painajaisia ja niitä huolia ajatuksia. Kyllä, olen varma, että ne ovat näiden henkien aiheuttamia. Ei ole ensimmäinen kerta. Nämä olivat aika sitkeitä kylläkin, mutta kyllä. Tämä oli niin pikainen parannus tämäkin, mutta toivon todella, että tämä auttaa. En veroita yhtä paljon, jos haluatte tulla lisäkäynnille. Niin se kuluu hintaan, jos ette vielä huomaa ensimmäisellä kerralla mitään. Mutta olen varma, että ensi yö tulee olemaan paljon miellyttävämpi. Kyllä. Kiitos teille. Hyvää hyvää yötä ja kauniita unia. Aivan oikeasti. Toivon sitä sinulle. Meille kaikille. Stop.